tervetuloa seuraamaan NHL:n seuraavan supertähden uran jatkoa. Viime jaksossa Buffalo nosti meitä AHL:sta NHL. Me pelattiin ekat 6 peliä ja tehopisteellä 1+5 6 pisteellä. Piste per peli tahtiin. Aivan loistavasti lähti meidän NHL-ura käyntiin, mutta nyt tästä pitää jatkaa. Meidän pitää näyttää, että me ollaan supertähden tasoinen pelaaja. Ja pitkästä aikaa joku puhuu mulle. Joo. Okei, noni, jes. No just tätä agentti sanoo, mistä mä puhuin. Joo. Mun pitää näyttää, että mä oon NHL:n seuraava supertähti. Eli etene ottelun 24, eli tästä tulee aika pitkä gappi nyt. 24, meillä oli kyllä vajaa 20 peliä pelattu. Onko tää taas se 8 pelin puskuri sitten? Mitäs mä sanon? Olen valmis osoittamaan olevani eliittiä. Katso, kun teen töitä enemmän kukaan muu ja jätän jälkeni. Kyllä, tää on hyvä. Leuhka, nouse kakkospariin. Okei, joo, me ollaan nyt pelissä 16. 8 peliä pitää pelata. Kuntopisteet pitää saada 8 ja 10. Se on aika paljon, että pitää nostaa kakkospariin. Mehän pitää pelaa vähintään samalla tasolla, mitä me ollaan nyt pelattu. Hankin 4 pistettä 8 peliä. Se pitäisi olla ihan mahdollista. 20 laukausta kohta maaliin. Eli coachi on kattonut, kun me ollaan pelattu ekat 6 peliä NR:ssä. Meillä on vaan 1 maali. Me ei olla vedelty kauheasti. Coachi haluaa, että me vedetään. Tää on selkeä. Fyysisyyshän meillä oli ihan kunnossa. Meillä on heti ensimmäisen vastasta tässä jaksossa. Colorado Avalanche. Mä en tiedä sitten, jos noi feilaa, että mulla on vieläkin vähän auki, että voiko tässä NHL 26 putoa takas farmiin sen jälkeen, kun sä oot noussut. En ole ihan varma, mutta katsotaan. Ainakin jos me saadaan noi tavoitteet tehtyä, mitä meille suositeltiin, mitä meille annettiin, niin sitten me noustaan kakkospari. Näin. Oot mun lempitubettaja, iso kiitos. Sitten mennään 3. erään. 3-1 ollaan Coloradon häviöllä. Ai. Me ollaan siis tällä hetkellä playoff paikalla. Meillä on 9 voittoa ja 7 häviöä. Että ihan yllättävän hyvin jopa Buffalolla kausi lähtenyt käyntiin, ainakin paremmin kuin IRL:ssä ikinä. Mutta aika lailla 50-50 on häviöt ja voitot kuitenkin vielä, että näytön paikka on vielä. Vilttiketjuun voi joutua. Okei. Niin, eli AHL ei pudota, mutta vilttiketju. No sehän on vielä pahempi. Pääset pelaa ollenkaan. Hei, nyt mulla on muuten väärä kuva-asetus. Vedetään toi Neitjas tosta heti jälleen Vilt iso koppi. Joo, viimeksi kun me pelattiin, niin me pelattiin siellä Utahi-hallissa, mistä tuli kattorakenteet vastaan, niin se ei nyt ihan käy päinsä. Niin otetaan tähän kamera, ja mä pelaan siis itse korkealla kameralla, jos haluatte saman Via Pro-kameran kuin minä. Ja näin. Thompson. Laittaa suoraan Druinin lapa. Jes. Katsotaan, miten hommat lähtee. Kyllä me heti ekoi. McKinnon, just näin mä tykkään tästä ja sieltä seuraava. Makari ja McKinnon kumo. Loukkaannutetaan kaikki kaveri superstarat. 3 niittiä ekaan vaihtoa. Ollaan tullut heti isolla otteella tähän näin. Ruini. Ei pääse iso koppi Leviltä. Mut tosiaan. Ekat 6 NHL-peliä. Mulla on piste per peli tahtia ja oliks mun +3? +3 vai +2? Mä oon vaan yhden maalin aikana ollut kentällä. Silloin kun mä oon ite mennyt pelaamaan, kun mun joukkue on ottanut takas. Tai omiin maalin, anteeksi. Onks värjännyt hiukset vai miksi näytät erilaiselta? Näytän erilaiselta! Hetkinen! Mä oon kipeä. Toivottavasti se... Tai en mä tee, mulle kukaan kauhean kipeä fiilis. Korona. En oo värjännyt hiuksia. Näytäks mä muitten mielestä erilaiselta? Nelson nostaa. Mulla on keskusta tiivinä. Kiviranta. Hieno koppilevi. Ja heti joutuu boksiin. Tuomari! Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Aika kyseenalainen vihellys tolla. Jos kaveri... Kuka siellä kaatui? Oliko Arsi Lehkonen jopa? Ei kun Kivirantahan se oli. Futiskentillä pelannut junnuna. Noin helposti kaatuu. Täys farssi. Moro Niko, katot Intiasta. Noniin. Oh my god. Jes. McKinnon. Pitäisikö ajaa McKinnoni? Nosta vaan ite. Ei se uskaltanut. Laitto Dahlinille. Ja nyt on meidän paikka. Nyt on meidän paikka aikaa kertaa tässä jaksossa. Ja Manson nollaa ihan täysin. Mä luulen, että Colorado on semmonen joukkue. Sitten kun me ollaan siis Stanley Cup -huntis pudotuspeleissä, niin meidän pitää todennäköisesti... Se on hyvin todennäköistä, että jos me päästään finaaleihin, niin meillä olisi siellä Colorado vastassa. Colorado on aina kova näissä EA
Ihan peleissä. Hieno haali. McLeod. Hyvin ollaan aloitettu puolustuspäähän, mutta meidän pitäisi saada peli nyt hyökkäyspäähän. Me ollaan vieläkin 2 perässä. Tää ei riitä yhtään mihinkään. Taylor Hall. Taylor laittaa McLeodille hyvä haku, mutta ei saanut vedettyä. Natchez laidasta. Laittaa McKinnonille ja McKinnonhan levii. Ja tekee kyllä surkeet duunia Colorado suojelee supertähtiä. Mä vedän McKinnonia ja kukaan ei tuu yhtään kukkoilemaan mulle. Mutta ehkä kukaan ei uskalla. Mä oon vaan tämmönen... Ja sieltä lähtee kuti. Muhan piti vetää 20 kertaa. Mä oon tämmönen vähän niinku vanhan liiton miksi. Tämmöstä kovanava pakkia, mut tämmöstä modernia kiekollista taitoa. Harva on tämmönen. Ensi viikolla on jäsenpelit. Onks Puljulla 85 kortti hutissa? No terve, sehän pitää käydä hakemassa. Eihän mä tommoista tästä huomannut. Mulla on Hutchamps-pakat avaamat. Huomenna pelataan vähän huttia striimissä. Ja Blackwoodi. Seuraava menee. Okei, 20 kutia tässä jaksossa. Tai näette 8 pelin aikana. Se on about 2,5 kutia per pelitahti. Eli meidän pitää nyt joka paikassa saada vähän niinku vedettyä. Tästä nyt kiekkoviiva ja annetaan tulla kuti. Coachi haluaa, että mä vedän. Hyvä on. Mulla on kyllä painava toi lämäri, kun se lähtee tossa noin. Winni. Hakiviivaa, mutta ei. Natchez on aika nopea, mut ei riitä. Ei riitä Natchezilla. Hieno niitti. Ja nyt tuohon keskelle. Olisiko syöttöpiste Norris? Hyvä haku. Blackwood ottaa kyllä loistavia torjuntoja tällä hetkellä. Mut me ollaan fyysinen. Kato nyt Buffaloa. Siis Colorado äijät on koko ajan kumos ja kutia lähtee. Ja lisää Norris painaa irtopalat sisään. Ja +1. Obi, iso kiitos 1 eurosta. Sopivalla hetkellä vielä. Laitettiin viivaa. Oliko Daalin siellä viivassa? En nähnyt ihan täsmälleen, mutta Norris irtopalasta. Tuli ihan Pesonen Granlund 2011 vielä ja tommonen päätökiekko. Ja siitä limppupönttö. Noniin, maalin päässä ollaan. Saatiin plus-miinus sarakkeeseen plussa. Niin Samuelsson se veti. Eihän mä Daalininkaan vielä pelaa, mä oon täällä 3. parissa. Mut Samuelsson on hyvä. Me ollaan niinku, jos ootte kattonut Mighty Ducks-leffaa, niin siellä on ne Bash Brothersit, jotka vaan niinku ajaa porukkaa. Niin meillä on vähän samanlainen meininki tässä Samuelssonin kanssa. Samuelssonkin, kattokaa nyt, kun se tulee tohon iholle. Lehkonen. Arsista ei oo yhtään mihinkään. Hei, mitä? Mihin toi kiekko jäi? Onneksi ei kostautunut. Nyt vois muuten olla paikka iskeä. Mä en näe missä kiekkoa, mutta vähän tuu riskiltä tähän nousemaan. Ai, oli Norrikset huono haasta. Mutta sallitaan, kun se tekee sen yhden maali. Nishyski. Se on iso kaveri, mutta mä oon vielä isompi. Istu alas, niin jutellaan. Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Mä laitan me vaihtoo ja uutta miestä kehiin. Katsotaan 1. tai 2. kenttä sais pelin tasoihin. Ainakin 3. pakkipari niin on näyttänyt kaapin paikan tässä näin. Ja näin. Colorado ylivoimalle. Okei, nyt pitää pelaa puolustuksen kautta. Ei salli Coloradolle nyt 4 maalia. Mä puran vaan läyssyllä. Just näin. Syvä. Ja Tavesille. Taves Girardille. Girard Nishyskinille. McKinnonille. Laitan Natchezille. Natchez. Hakee keskelle, mutta ei pääse mihinkään. Natchez. Ei se on. Mikä torjunta leviltä, herran jestas. Nyt ei puolustus pitänyt maali edestä, mutta sieltä tuli kyllä. Lähes erottissävytteinen torjunta. Tää pitää katsoa uusinnasta. Darren Levy. Girard vetää. Tammenpää aivan pihalla. Ei oo maaliedusta kiinni. McKinnon ohjaa. Maksaa Natchezille. 500 euroa. Natchez vetää ja mikä koppi. Se on niinku Tammenpää IRL:ssä. Mulla muuten alkaa lätkäpelitkin Irlissä. Tällä viikolla. Huoppis, iso kiitos jäseneksi liittymisestä, ykkösketjun liittymisestä. Iso kiitos Huoppis. Hei, kohta alkaa jäsenet Torontoonkin matsit. Näette reaktiot sit Toronton peleihin. Oisko 1 KPL avojääpommi? Obi, iso kiitos 2,50 €. Ai 1 kappale avojääpommeja. No niitähän tulee tässä 3 per vaihto, niin kyllä nyt aina 1 lisää saadaan. Pakilla. Näin, mutta me purettiin AV. Loistava. Täytyykö sanoa, että oli Levi ansio. Oli kyllä niin loistava torjunta. Erottissävytteinen torjunta. Nelson. Nyt saadaan riisto, niin mä nousen. Hei. Mä nousen tohon. Tukki. Voit laittaa. Tai meet ite. Tää on hyvä.
Mä menen nyt mukaan hyökkäykseen. Landeskogki. Tukee tähän karvaukseen. Ei saada. Nyt on kiire omi. Colton. Mut Samuelson hoitaa. Toi Samuelson on isäntä. Siis me voitais yhdessä nostaa Samuelsonin kaa tohon kakkospariin. Mä oon ihan ton Samuelsonin fani. Ja täältä tulla. Hei! Törkee! Ja coachi halusi, että mä vedän. Ihan päästy vedolle. Ois pitänyt vaan jakaa Samuelsonille helppo. Laita pakki. Näin. Tukki. Sukkerille. Sukker. Laita viiva. Vitsi kun sä et syöttää. Thompson. Nyt mennään vaihdon kautta. Oliks vähän huono vaihto nyt? Ei saatu. Iso seteli. Iso seteli! Oisko Makar ihan levyksi? No oishan se Makar ihan levyksi, koska Jetti tulee nimittäin pikkasen isolla setelillä. 24 €. Terve! Nyt laitetaan vähän draamamusaa, saadaan vähän meininkiä. Huikee Donate sieltä tästä näin vähän. Missä on Cale Makar? Missä se on? Makar, siinä se on. Vitsi kun se olisi tullut. No, Neitjas! Siinä teille avojää pommi. Ruin. Tää on varmaan mun pelin viimeinen vaihto. Nyt pitää saada pelitasoihin, eikö näin? Laidasta. Voisiko laitaa Ei, kyllä mä nostan ite nyt. McKinnon tullaan ohi. Ja sieltä Makarista ohi. Cale Makar. Miten toi saa mut kiekon pois? Ei. Siis Makar, pieni mies, ei pitäisi fyysisyyttä löytyä kyllä mihinkään verrattu meihin, mutta pystyy vaan ottaa. Samuelson. Joo, nyt mä pelaan niinku 4. hyökkääjä. Mun pitää pelaa niinku 4. hyökkääjä. Tää peli ei tää mene tasoihin ilman mua. Nyt mä karvasin väärät puolet. Makari. Sinne selkä. Nyt saattaa saada omissa, mutta Samuelson hoitaa yksin näitä tilanteita. Ihan loistavaa. Mä oon vähän kärkyllä nyt. Joo, siellä on peliva. Yes. Vähän riski. Mulla on 0 energiaa, mutta nyt pitää mennä 0 energiaa vaan. Mistä löydetään ratkaisu? Nyt heitetään vaan helppo avauspassi tohon. Nyt malttia Doan. Malttia! Mitä sä luistelet ohi kiekosta, kun se on siellä laidassa? Paine vaan. Nelsonille siihen. Hyvä on. Miten ne selkis tosta? Druin. Ei, no niin, ja siellä lepä. Kuka täällä oikein pelleilee? Se oli ihan katastrofivaihto. Mä otin riskiä, mulla oli 0 energiaa, mä lähdin hyökkäykseen mukaan, mä lähdin karvaan. Omissa se kostautui, mutta jotain piti yrittää. Maalilla oltiin perässä. Huono ketjupuolustus, maali ei ole vartioituna. Olet väärässä paikassa puolustaessasi puolustusalueella. Coach ei ole tyytyväinen. Oi. Coachi vaan sanoo, että... Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. 24 € arvoinen suoritus. Anteeksi Juti, nyt ei lähtenyt. Anteeksi Jeti. Nyt ei lähtenyt Makar. Kuntopisteet 63. Ei oo näillä esityksillä mitään asiaa sinne kakkospariin. Parempaa pitää pystyä nyt. Onko Lando Norriksen veli? Onko jopa Lando Norriksen veli päässyt Buffalo? Toivottavasti on enemmän bolseja ainakin kovassa paikassa. No niin. Detroit vastasi seuraavaksi. Hetkinen, Detroit 8-8-1 rekordi. Meillä on 9 ja 8. Meillä on viimeiset 10 peliä molemmilla 5 ja 5. Joo. Kyllä edelleen. Se on tärkeää nyt, että me näytetään coachille, että me ollaan sen kakkoskentän roolin arvoisia. Mä haluan lisää peliaikaa. No pelit menee kuitenkin aika nopeasti tuolla kolmosparissa. Vaikka coach on antanut meille ihan ok vastuut. Välin selvitysottelu. Eki Tammenpää hakee voittoa, kun vastas on Detroit Red Wings. You know it, baby. Mä haen voittoa. Mulla on 0 energiapistettä, niin mä en voi käyttää noita mun pisteitä. Ei oo mitään X-Factor-pisteitä kuin 1 ja tässä nyt ei oo ennen seuraavaa peliä mitään. Tosiaan mun luvun tavoite on 63, mun pitää saada se sinne 80. Yleiskatsaus on A+. Et valmentajat niinku yleisesti ihan posi. Puolustus on B ja joukkuepeli B. Coach haluaa nähdä parempaa. Hyökkäyksessä varmaan A- tulee siitä, kun sä haluat, että mä vedän enemmän ja puolustuksessa ja joukkuepelissä, niin jäähy nyt tulee välillä ja välillä on vähän ylihyökkäävää, mutta sitä se on. Mulla on varoja käytettävissä 120 000. Te ette muuten näe tuohon taakse. Noihan vois käyttää jossain vaiheessa. Mutta mennään nyt pelaamaan Detroit-pelikin tästä. Niin kuin aina, kaksi erää simuloidaan ja 3. mennään. Huomenna alkaa NHL-kausi. Jep! Yritä ees. Ei oo tyytyväinen. Satutko olemaan lauantain metro katsomassa, kun Kärpät tuhosi Espoo? En ollut katsomassa. Keskityin tuohon turnaukseen, joka oli viikonloppuna. Noniin, 2-2 mennään Detroittiin vastaan 3. erään. Kiva niinku vaihteeksi, kun mennään tuohon 3. erään, niin ei olla perässä. Niin kuin lähes joka kerta nyt Buffalon kanssa me ollaan oltu perässä noihin 3 eriin.
Miksi et streamaa Twitchiin? Mä tykkään kaiken mun kontentti sijoittaa yhdelle kanavalle, joka on tällä hetkellä YouTube. Mulla on paljon kannattavampaa streamaa YouTube. Tykkään platformista enemmän. Noniin. Let's go! Tohon viereen. Mä laitan pakki. Samuelsonille. Pakki. Viiva. Tammenpää. Naatiskelee. Laitetaan hieno pakki tohon Sukkerille. Thompsonille. Aina tullaan tähän erään alkuun tämmöisillä aika simppeleillä jutuilla. Pelataan sitä perusvarmaa. Varsinkin kun peli on 2-2. Nyt ei tarvi ylipelaa. Se on tärkeää, että Detroit ei saa siitä seuraavaa maalia. Sukker. Laittaa Tukille. Tuk hakee etuseen. Hyvä koppi Talbotilta. Ja hyvä haku kans Tukilta. Mä tykkäsin tosta. Noniin. Mulla on vaan 1 maali NHL:ssä. Miten me saatais enemmän pönttöjä? Pakki. Onko se laukauksilla vaan? Sinne vaan. Hyvä. Noin pitäis saada ohjuria, noin pitäis saada vähän maskia. Ei noin oikein suoraan uppoa. Mut toi on tärkeä tavoitteet vaan, että saada noita laukauksia maaliin kohti. Debrinkat ja istuu alas! Tuo on aivan liian pieni mies. Haastaa meikää tohon noin. Doani laittaa mulle. Tähän näin. Viivan kautta. Samuelson. Norris ampuu. Ei saa kiekkoa. Mun kautta. Siihen Norrikselle. Taas mä oon täällä syvässä. Toivottavasti joku on paikkauksella nyt. Mun on pakko käyttää energiaa nyt omiin, koska Larkin tulee muuten pikkasen kovaa tuolta. Hyvä Luukkonen. Se oli mun paha taas. Mä vähän liikaa hyökkäsin. Heitetä sinne lätty. Bensonille. Benson. Otetaanko vaihto? Mulla ei 0 energiaa. Ihan ok vaihto. Vai mitä, coachi? Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Milloin Hot Wings se? Jaha? No tohon ei osaa vastata. Iso niitti. Heittää peränä tohon sivupleksiin. Onhan tuo kiinteä kamera. Tää on herra jestas. Iso seteli. Iso seteli! Istu alas, niin jutellaan. Jeti laittaa 60 ja Patrick Kane. Istu alas, niin jutellaan. Iso kiitos Jetille. Iso seteli. Se on jo Jetiltä tässä livessä. Hetkinen, mä en nyt halua sanoa väärää numeroa. Onko se 85 €? Oh my god. Pitää äijät Buffalo laittaa kiekko pussiin. Huhhuh. Jeti ihan liekäs. Noniin, Thompson, laita viiva. Nyt on semmonen fiilis, että kiekko on tuolla uunissa. Mä haastan nyt mä vedän viivasta. Mä lähden, kato. Mä tanssin, mä haastan. Jes, tää on mun vahvuus. Tää on ite haastaminen. Näin, tai sitten tämmönen menettäminen. Ei jumalautaa. Noniin. Anna tohon väliin nyt. Ja ihan paitsi. Kuka lähtee mun kanssa nyt? Mä vannoin, että yksikään ei uskalla. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Ei uskalla lähteä. Yeah. Gustafsson. Debrinkat. Larkin. Raymondille. Wow. Tak. Thompsonille. Thompson keskelle. Millä haastolla, mut ei pääse. Ei nyt mä oon jäljessä, mut Debrinkat. Se on kyllä aika nopea. Larkin ei ja Debrinkat ihan auki. Mikä koppi Luukkosen. Siis Luukkonen on pelastanut mut niin monta kertaa. Nyt meidän pitää herätä tonne puolustuspäähän. Menee niinku... Mä oon intohimoinen pelaaja. Mä pelaan tunteella, niin välillä se näkyy tuolla kentällä. Coach tykkää. Coach antaa upload. Jeti got. Milloin NHC Espoon seuraava peli? Tänään on tällä viikolla NHC Espoo. Kuule, ekat lätkämatsit. Keskiviikkona ja torstaina. Mä oon torstaina pöntössä, tuutte näkee vlogi. Mä tuun kuvaa tämän viikon vlogille. On mun vuoden kiireisin viikko. Toi 2v2-turnauksen järkkääminen lauantaina ja sitten just lätkäkauden startti. Ja videoitakin pitää painaa ulos. Ja streamia totta kai. Genot. Watson. Ja siinä Luukkaselle. Peli vaan. Pakki. Nyt mä lähden nostaa. Mä pelaan nyt vähän riskiä. Mä tarviin niitä pisteitäkin, että mulla nousee se score nimittäin.
Tohon noin. Nyt räpylälle. Miten ei mennyt? Tammenpää puukäsi vetää yli tosta. En mä kyllä mikään maalintekijä oo. Tak. Laittaa sukkerille. Alakerran kautta. Sukker. Tulee takas sinne. Laita. Sukker ampuu. Matala, mutta ei uppo. Darnell Nurse-tason pelaamista. Nyt oli aika ikävä kommentti. Ei Nurse vedä äijii levyksi tälleen. Ei Nursella ole piste per peli NHL:s tulokkaana. Vähän arvosta, vähän respektiä nyt tänne. Buffalon tuleva franchise-pakki. Tuleva supertähti! Terve! Anna tohon vaan. Luuleeks et sä oot joku Bobby Orri? Nyt mennään. Laidan kautta. Lätty sinne. Hyviä avauksia. Ja mennään vaihtoon. Loistavaa, loistavaa. Ei oo äänis, Christian, pesosta. Noni. Hyökkäispä aloitus. Eiku, eihän mä kentällä. Coachi, hei. Mitä tää nyt on? Coachi, laita mut kentälle tai muuten mä en vastaa seurauksista. Rahan tulo ei voi estää! ja lisää tulee. MP Jyp johtaa ja teidän Kespoo bottomina hahaha. Mikä meidän Kespoo bottomina? Espoo on 4. sarjataulukossa, vai oliko 5? Mikä helvetin bottomia? Nyt heräty sinne. Rahan tulo ei voi estää! Kiitos 2 eurosta. Pyydät Olikin hämärä treidin kommentti. joskus pelata playareissa. Mitä se laitto? Tohon noin. Ja kutia sinne maalille. En mä osu siihen kiekkoon! Herra jestas nyt! Koppilaitteella. Luukkonen, kiitos. Siis Luukkonen on kyllä ihan iso. Mitä tuolla viivassa taas tapahtui? Tukki. Nyt on ollut kyllä hirveet tekemistä tonne hyökkäyspäähän. Tukki ampuu. Meinaaks mennä Talbotille? Pyydän treidit, jos joskus haluat pelata playareissa. Kei, mä vannon teille, että Buffalo Sabres pelaa playoffeissa. Mä vannon. Enhän mä nyt tosissani. Mä vannon! Kiitos Veikko 2 euroksi. Sanoinpa jo, taisimme sanoa. Hyvä meininki. Espoo Orri viedään oikealta ja vasemmalta. Luuleeks et sä oot joku Bobby Orri? Äsken mä olin viivas vaan. Lämäri tulee! Mutta ei tullu. Ei tullu. Noniin. Nyt pitää saada hyvä vaihto. Tää on aivan katastrofi tää peli. Mä oon oikeesti siellä viltiskohta. Samuelissa. Tukille. Tukki. Laita nyt tää alakerran kautta. Lähetään. Kato pikku. Lätty sinne. Terve. Kuka pakki kisuttelee omista tolleen? Sukker. Hei! Kuka veti? Koppi veti Tukin. Ihan pystyy keskialueella. Tuomari. Nyt pitää lentää ulos. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Ei voi kiekoton täijää. Siis Tukki on meidän ykköspistemies. Täältä tulee joku ihan nobody. Koppi. En muista edes herran etunimeä. Oliko se Alex Kopp? Tulee tästä näin. Miten voi vetää kiekoton täijää? Tukki levii aivan täysin. Kypärällä taklaa. Herran jestas. Oli ruma temppu. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. Noniin. Sitten. Ylivoima, coachi. Vitsi kun mä en saa YV-aikaa. Ai. Coachi haluaa, että mä tän 4.8 peliä, mutta eihän mä pääse YV:lle. McLeod. Mä nousen nyt tohon. Mut nyt on 2-2 peli. Ei saa ylireagoida. Kasperi pikku niitti sinne. Ei voi estää! Ja Seppo. Jälleen kerran. On hävyttömän kiimainen live käynnissä. Nyt on kyllä. Onko erottinen tunnelma? McLeod. Tänään on kyllä. Mun pitäisi olla joku korona päällä, mutta ei kyllä kauheasti siltä tunnu. Hyvä meininki. Mestaruus tulee kotiin iloisesti irvistävä hymiö. Veikko, kiitos paljon 2 eurosta. Joo, kiitos paljon 2 eurosta. Mestaruus tulee kotiin. Siis se on just näin. Uskokaa, kuka chatissa, kuinka moni uskoo Buffalon mestaruutta? Kasper Rasmussen. Ja tuleeko se sieltä? Tuleeko se? Nyt vitsi kun se ei saanut. Siis ehkä niinku, muuten on ollut vähän huonoa tekemistä. Nämä on rehellinen, mutta kyllähän tää mun fyysisyys, niin kyllä tätä nyt pitää ihailla, hei.
Eihän niinku NHL taklauspörssissä niin on vaan yksi paikka tällä kaudella. Ei voi estää! Siellä kärjessä ja se on mulle. Miten voi 2 metrin syötöt mennä vittu 3 metriä ohi? No en tiedä, mut kiekko on yläpörsässä, hä? Pikku rystykämme rysty ja kis. Oliko jopa kenkälaatikko? Missä mun kenkälaatikko on, hei? Tami, hei. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Game over. Aika nätti nosto siihen, niin. Tohtori Gerhard, kiitos paljon 2,50 €. Ei voi 2 metrin syötöt mennä 3 metriä ohi. Oi. Näköjään voi. Ei voi 2 metrin syötöt mennä 3 metriä ohi! Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? 4 minuuttia kellossa. McLeod. Hei nyt, Kotsi antaa lisää vastuuta. Me tehtiin johtomaali, nyt tästä näin. Homma kliinisti pakettiin. Nyt näytetään sitä puolustuspään tekemistä. Ei mitään riskejä enää hyökkäyspäähän. Mulla on keskusta. Ja Samuel! Kattokaa nyt, mä sanoin, tää Samuelson on ihan eläin. Sitä on ihan eläin tää mun ja Samuelsonin pakkipari. Taylor Hall laittaa Samuelsonille hyvä veto oli. Haali. Hakee keskelle, mutta ei laita. Larkin ja pikku niitti sinne. Hyvän näköistä Greenway. Keskelle. Siis Buffalo on aivan iskussa! Sanokaa nyt, että tää jengi ei voita kannua. Sieltä niin lisää. +2 tauluun. Yhden vaihdon aikana. Johtomaali mulle, plussaa mulle. Hyvää tekemistä puolustuspäähän. Kyllä nyt coachin pitäisi tykätä. Uskon Bufferon mestaruuteen yhtä paljon kuin Espoo voittaa mestaruuden. Ei me tota tarvita. Ja coachi antaa lisää peliaikaa. Kattokaa nyt, mä oon 2 maalin aikaa ollut kentällä. Coachi on sillä, että sä pysyt siellä. Loistavaa. Mut coachi, mä oon Samuelsonin kanssa pakettidiili. Jos me mennään jos mä menen kakkoseen, niin mä haluan, että toi Samuelson tulee mun kanssa. Se on ihan selkeä keissi. Thompson. Sukkerille. Mä vähän hain nyt hyökkäyspäähän, jos tuli se toinen maali, Rasmussen. Mut kattokaa Samuelson, niin mä tiedän, että se vetää se. Me päälle nyt, hei. Vähän ilmanen veto annettiin vihulle, mutta ei haittaa. Laitetaanko joku erottinen lätty? Mihin me laitetaan? Katso tonne oikealle. Ai, kun puto. Ja Sukker menettää sen. Mitä sä? Samuelson pakki, mä luotan. Noin. Ja hyökkäyspäähän. Otetaan vaihto. Loistava vaihto. Jakson paras vaihto. Hyökkäys A+, puolustus B ja joukkuepeli on A+. Joukkue tykkää. Koko liiga fyysisin jengi. Niin on. Ihan ylivoimaisesti. Buffalossa on ihan uskomaton määrä fyysisyyttä. Mä sanoin jopa, että ei oo Buffalossa ennen ollut tätä. Että kyllä Tammenpää on tuonut tämmösen uuden presenssin tänne, hä? Okei, no niin, nyt mähistää sitten. Noniin. Tiputa ne. Kato, kuka Thompson lähtee siellä. Noniin, Thompson. Anna mennä vaan. Thompson. Anna sille. Alakoukku. Yläkoukku. Ei jumalauta. Ja Thompson levii. Mutta joukkueella on tappeluissa kyllä niinku opeteltavista. Ei oo tappelurekordi nimittäin kauhean vahva kyllä tällä kaudella ollut. Noniin. Tehdäänkö vielä 5 sekuntia aikaa? Tohon noin viiva. Oisko toinen? Lämäri! Miks lähti ranteella? No. Hyvä matsi oli. Mun on pakko saada siis 100 kuntopistettä tästä matsista. Kyllä. Kuntopisteet on noussut yli 80. Ne oli viime pelin jälkeen jossain 60. Ja pisteissä meillä on jo 6 laukausta maalia kohti. Vielä on 6 peliä aikaa saada toi 14. Sitten meidän pitää saada vielä 3 lisää pistettä. Ja Jeti. Kakku tämmönen iso seteli. Jetillä ei oo mitään muut kuin isoja seteleitä. Mestaruus tulossa ja Tammenpäällä liigan eroottisimmat taklaukset. No se on jo... Come on, Jetti, sä oot meidän äijä. Vitsi mä fiilaan, Jetti. Jetti saa kausarit siihen viipaitioon. No niin, Edmonton Oilers vastassa. Onko muuten Leon Draisaitl ja Connor McDavid? Vedetäänkö aivan levyiksi?
Iso kiitos Jeti oikeesti, ihan sairasta. Äijä donannut joku 100 tänään. Unbelievable. Unbelievable. Olisiko täällä joku sound effekti? Duffa. Ei Duffalle ei oo kyllä mitään. OJ. Tamminen. Mitä täältä voit laittaa? Mä käytän terveyttä, mulla on 6 energiapistettä. Mä saan vähän ekstraa tälle äijälle, kato, kun mä saan energiaa täyteen. Sitten mä tarviin näitä X-Factor-pisteet kanssa, käytetään nääkin. Mä saisin ehkä sitä uutta X-Factoria jossain vaiheessa. Mulla on vielä 1 energiapiste. Brändi nousee ihan sikana. Jengi tykkää mun pelitavasta selkeästi. Joukkuetoverit. Mä laitan joukkuetovereihin, mä käytän yhden energiapisteen. Ehkä ne syöttäis mulle vähän enemmän. Iso sedels. Noniin, sitten mä en ymmärrä tänä vuosi tätä rahasysteemiä. Mä en oo siis vieläkään löytänyt täältä, että mistä mä ostan näitä juttuja. Mä tiedän, että mä kävin ostaa se joku Ferrari jossain vaiheessa, mutta eihän niinku piirteet, valmentajan palaute. Sitten täällä on vaihtopyyntö, hetkinen, mediatilaisuus, vaihtopyyntö. Oisko shokkisiirto Buffalosta? Ei vielä, mä luotan tähän Buffalo-projektiin. Sitten täällä on nämä palkkaidot. Automaattinen uusiminen pois päältä. Niin saaks mä 14 päivän päässä sitten päättää noita? Okei. Se voi olla, että tässä pelissä se oli jotenkin silleen, että se tuli vaan välillä tuo palkkaruutu niinku itsestään. Pystyt käyttämään niitä rahoja kuun lopussa. Okei, noni. No, tili on täynnä. Lompakko ihan... Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Buffalo johtaa meitä 6-1. Anteeksi, Edmonton johtaa meitä 6-1. Tarviiks täällä pelissä käydä edes pelaamassa? Siis herra jestas nyt. Siis ihan täys katastrofi. Skipataan vähän tätä peliä. Mä käyn pelaa ton vikan 10, että noi kuntopisteet vähän nousee, mut ei mennyt kyllä. Okei, no Benson teki 1. 4 maalin perästä. No käydään kattoo. Kyllä me saadaan tästä. Saadaan jonkunlainen comeback rakennettu. Otetaan noi Buffalo. Äkäiset mustat paidat. Siis ne on ihan superhienoja noi Buffalo mustat. Buffalolla pitäisi vieläkin olla toi logo. Mä tykkäsin tosta. Chatti. Laita kysely chattiin, mua nyt rupesi kiinnostaa. Jos mä laitan kysely tosta, Paul. Kumpi Buffalon brändi? Kumpi Buffalon brändi on hienompi? Onko se toi musta punainen, eli vanha? Vai toi uusi sinikeltainen? Siis mun mielestä ihan ylivoimasta toi vanhempi. Miksi meillä on tyhjä maali? Mitä helvettiä? Koutsi! Mitä meillä on tyhjä kaappi täällä, 15 minuuttia kellos keskialoitus. Koutsi hei! Nyt oli niinku aivan katastrofi. Siis... Mennä helvettiin sen kameran. Nyt oli ihan väärä. Siis mitä toi Koutsi duunaa tuolla? Jos sä saat pois. Mitä? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Ei voi olla totta. Kato nyt, 80% sanoo, että Buffalolla on hienompi brändi toi mustapunainen. No kun tätä mä just meinaan. That's all I needed. Kiitos chatti. Mä oon ihan samaa mieltä. Se vaihtopyyntö ei kuulosta vielä liian myöhäiseltä. No ei kuulosta. Coach ottaa veskarin pois, kun on 12 minuuttia kellossa. Keskialoituksesta siis. Joku järki nyt tähän näin. Joo, vaihtopyyntö, joo, se on ihan totta. Vaihtopyyntö ei kuulosta liian myöhäiseltä. Takki, laita viiva, tohon noin, ja nousta. Tehdäänkö comeback vielä? Kunhan coachi pitäisi se maalivahi siellä maalissa. Tohon noin. Me ollaan jo 7-2 häviöllä, me voidaan ottaa vähän riskiä hyökkäys vähän tähän peliin. Tukki! Ei vitsi, mä yritin semmoista pikkuväliä hakea tuolta. Ois ollut 2v2 turraa se nikkidängas keskellä, niin se ois löytänyt tohon noin. Nyt on hieno. Tästä mennään. Hei! No niin, sitä minäkin. Sikamainen temppu tulla noin laittaa poikkariin selästä. Tukki. Keskeltä. Takaviisto. Sukkeri. Hei! Ja Wallman. Nyt coachi, please anna mulle YV-aikaa. Please, mä hommasin tän jäähy vielä. Ei vitsi. Siis on se vaikeet pelaa, kun me ei saada sitä YV-aikaa. Sama muumi viime vuonna Chicagon coachilta. Coachi ihan sekaisin. Laittaa keskelle. Mä oon tässä keskellä. No ei se nyt sieltä mene, vaikka on 7 mennytkin tässä pelissä. En tiedä kuka meillä on siellä pöntössä ollut.
Laitetaan tohon noin. Downi. Hieno syöttö. Ja tosta noin. Ai saakeli etukulmasta ohi. Tai oliko se oli torjunta siis. Doan. Takatolppa. Ei. Mä luulen, että mun kuntopisteet on niinku tosi huonot tähän peliin. Semmonen 1 piste vois pelastaa. Tossa oli pari hyvää tonttia jo. Downi. Aika huonolla haastolla. Kasperi Kapanen. Istu alas. Huono taklaus nyt. Huono taklaus. Samoessa. Ei, ja oma tontti on auki siellä. Mä otan vaiho. Ei kyllä samanlainen liike kuin Prime-laineella. Okei. Just joo. Joku sanoi tänään shortsia, että mä liikkuu kuin jääkaappi. Se oli kyllä. Ei vitsi, mä nauroin sillä. Se oli kyllä hyvä. Kieltämättä vähän tämmönen jääkaappimainen liike. Mutta tää jääkaappi osaa ajaakin aika hyvin. Noin, ja lisää. Laidasta. Keskelle haasto. Jalkakynällä. Mut katso, mikä... No, ei oo kyllä oikein Hei! No niin! Sit lähtee taas. Sit lähtee. Anna sille. Anna sille. Anna sille. Anna sille. Anna sille. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Ai sinne muuten loukkaantuu. Oliko Bouchardi loukkaantu? Norris, siis tää on kova naama Buffalo. Mut me ei voiteta yhtään tappelua. Miten me ei voiteta siis yhtä tappelua? Tää on surullista. Tää on surullista chattia. Mä olisin kyllä oikein... Siis peli ei antanut mun mennä puolustaa Norrisia. Mä olisin ehdottomasti mennyt tohon. Nyt kutia vaan. Kutia vaan. Sinne. Kato! Ripari! Oli muuten aika hyvä riparihaku, mut Skinnerilta aivan uskomaton torjunta. Sinä coachi siellä. Kuka... Mikä sun nimi on? Sä oot tullut juttelemaan mulle vielä. Me ei ole esittänyt toisilleen. Mut coachit oli niin käsittämätön toisen juttu tossa noin, että... Coachi! Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Kapanen. Samuelissa, mene sinne laitaan vaan. Syötä. Mä oon täällä takis. Iso blokki. Näin. Ja irtopalat pois. Ja mulla on toi katko. Noni, ja sit mennään. Liike kuin Prime Patrick Lainella keskeltä. Ei mihinkään. Noni. Kapanen. Painettavaa sinne. Me ollaan hei äijät oikeesti 5 perästä 3 minuuttia kellossa. Mitä me peruutellaan nyt sinne? Terpee. Ja lisää. Janmark. Benson. Tohon noin. Haastetaan keskeltä. Haastetaan laidasta. Ekholmi. Hyvällä movementilla. Mä otan peli haltuun nyt. Oisko ohjuri? Nyt on ohjuri. Mailla siihen väliin Bensoni, hei. Viivan kautta. Tää on Oisko pakki? Oisko pakki? Mun pakko laittaa syvää. Mun on pakko ottaa varmaan vaihto tähän. Mä haluaisin kyllä niitten kuntopisteiden takia niin jonkun pointsin tähän. Mutta ei taida olla mahdollista. Mä otan pikku kärki. Tukki. Ei tukkia löydä mun lampaa. Mutta Bouchardi ihan levyks. Ja tukki läpi. Siis... Toi oli mun maali. Toi oli ihan täysin mun maali. Mä en tainnut saada syöttöpiste tohon. Alex tukki. Mut mä tein positiivisia asioita kentällä. Kyllä ekin pitäisi alkaa tekemään nyrkkeilytreenejä jengille. Niin pitäis, mut täytyy nyt sanoa realistisesti, että mun niinku omatkin tappelut NHL:ssä on 0/2, että mä kyllä joutuisin varmaan siihen samoihin treeneihin. Kuntopisteet putos 61/80. 7-2 häviä. En tiedä kuinka monessa maalissa mun tietokone on ollut siellä kentällä. Voidaan vaan katsoa nyt tähän väliin noita pelaajatilastoja ja sarjataulukkoa. Mulla on 9 peliin 2+5, eli vajaa piste per peli. Mun mielestä niinku tulokkaalle, niin hyvää suorittamista. Vaikea ilta. Tammenpää tuskailee 7-3 tappios joukkueelle Edmonton Oilers. Mutta ei missään nimessä ollut kyllä kentän huonoimmistoa. Joo, tänä vuonna on siis Biapros paljon vähemmän noita keskusteluja. Siis missä on coachi office? Mä haluan coachi office. Saman tien. Syöttely yhtä huono kuin Kaljaliiga pelaajalla. Siis mitä ihmettä? Mulla on 2+5. Noniin, tilastoketjus. Keskus. Take Thompson noussut joukkueen johtavaksi pistemieheksi. Kyllä, katsotaan tätä omaa tekemistä nyt vähän tarkemmin, kun mä en tosiaan tiedä, mitä mun tietokonekin on tehnyt. Siis
Oikeesti. Onks mä päästänyt mä oon tainnut päästä 2 maalia NHL:ssä, kun mä oon ite ollut kentällä. Eli mun botti ottaa ihan sikana plus-miinuksessa plussaa. Mitä siellä tapahtuu? Mutta silti plussalla se on hyvä rangaistusminuuteissa. Eihän me johetaisi joukkuetta. Ei mitään hätää taklauksissa. Yksi juttu, minkä mä haluan katsoa, on se, että kai me nyt johdetaan koko NHL taklauksissa. Vaikka mä olin ne ekat 8 peliä kaudesta vai 10 peliä tai jotain farmissa, niin mä luulen, että mun silti niin taklauspörssissä niin pitäisi olla aika hyvin siellä kärjessä. Taklaukset. Norris johtaa. Josh Norris, jumalaisen. Näyttää muuta vähän Lando Norrikselta, kieltämättä. Eihän mua enää yhtään missään. Samuelsonkin on tuolla top 15 hujakoilla. Tiedät, että mä tykkään tästä Samuelsonista. Siis tämähän on totaalinen farssi. Miten mua ei löydy täältä? Tämähän on totaalinen farssi. Ei mua enää missään. Okei, no joo, kai mä annoin sit liikaa siimaa siinä 10 pelin. 10 pelin kun mä olin AHL:ssä. Mut Calgary seuraavana. Meillä on vielä 5 peliä jäljellä tätä chapteria niin sanotusti, missä selvii, päästäänkö minne kakkoskenttään. Mä luulen, että tää peli on niin mustavalkoinen, että jos mä saan noi haasteet tehtyä, sit mä pääsen sinne. Jos en saa, niin sitten pääsen. Mä en kyllä ihan koko chapteria pääse kyllä tässä jaksossa mitenkään. Kun ei näitä pelejä voi simuloida, koska niissä menee ihan liikaa huonontaa omaa scorea niin paljon. Mutta Calgary vasta seuraavana. Me oltiin taas 2 maalla perässä. Ei voi olla totta. Sanotaan, että pelataan vielä 1 tai 2 peliä. Vähän sen mukaan, miten menee. Noni. Kamo. Tage Thompson. Puck. Zucker. Samuelsson ja Tammenpää. Calgarylla on 30 vetoa, meillä on 15. Calgary johtaa 2. Me ollaan jälleen kerran tässä altavastaajan asemassa. Kyllä meille ei missään vaiheessa tule helppoa sit playoff-paikassa. Se nyt on ihan selkeä. Varmaan kaikille mikä menetys sieltä. Iso koppi Luukkonen. Mä oon kyllä aina digannut tosta Luukkosta. Mun mielestä Luukkonen on paljon parempi kuin se Levi. Vaikka Levikin on pelannut kyllä hyvin. Jos se viime peli lasketaan, niin meillä on ollut aika hyvät veskarit tällä kaudella. Laidasta. Keskellä. Yritin syöttää keskelle ja ei. Ja menetys. Mutta Thompson antaa fyysisyyttä ja mä annan lisää. Ja lisää tulee tupla niitti. Double D on siihen ja läpäri vielä. Voinko mä tehdä samaa vaihtoa maali? Olisi historian vaihto. Sinne niin miestä kumo. Viiva tuki Samuelson, nosta siihen. Mä olisin halunnut Samuelson nähdä, että sä isket tuohon vastapalloon. Nyt se oli nähty tupla niitti ton laidassa. Oliko jopa kauden hienoin taklaus? Thompson. Mulla ei ole jalkaa, mutta mä lähden vähän messiin tähän. McLeod. Ajetaan ihan levyksi. Nyt mä tarviin vaiho. Nopea vaihto. Uusi mies sinne. Just näin. Hyvään paikkaan just vaihoi. Watch for turnovers. Ei oo kyllä ikinä nousemassa 2 pariin näillä peleillä. Pisteet tarvitaan. Mutta se on ihan, mun mielestä se on ihan farsi, että mun taklauksia ei arvosta kuntopisteissä tän enempää. Mä tuhoan täällä jengi ihan mitä sattuu ja kuntopisteisiin vaan tulee miinusta, jos ei pistepörssissä pisteet soi. Kato. Oisko mitään? Pikku. Oi, nyt oli vähän ylimielinen haku. Mut mä oon näyttävä pelaaja. Paneille vähän kyniin väliin. Me tarvitaan 2 kaappia tähän näin. Tammenpää. Tohon noin. Just näin. Mä leikkaan keskelle. Aika kivalla muuvilla ja kutia. Olisiko jopa mennyt? Oli aika vapaa se toinen kulma. Se oli vaan miestä edessä. Pikku momentilla. Hyvän näköinen. Keskeltä. Millä maltilla? Ja lähetäänkö siihen Thompsonille? Nyt oli hyvä peli. Ja takas. Samuelsson. Nyt on hienon näköistä myllyä. Zucker. Tukki. Nyt on ihan prime Buffalo tällä hetkellä. Tää on sitä Buffalo, joka voi voittaa Stanley Cupin näillä hyökkäyksillä. Thompson. Tukki syvä. Vigor. Oisko levyys? Vigor. Miten se pääsi tuolta sujahtaa? Hieno. Ja sit mennään toiseen suuntaan. Taylor Hall. Mene Taylor. Taylor laidasta menettää kiekko. Van Riemsdyk. Mä tarviin tässä vaihon. Mulla on nollille energia. Minuutti 20 vaihtoja alla. Laita pakki. Näin. Mistä mä löydän? Mä laitan tonne laitaan. Just näin. Hieno lätty. Ja vaihtoon. Kuka voittaa mestaruuden formuloissa? Kyllä se Piastri se voittaa, mutta kyllä McLarenin pitäisi pikkuhiljaa rupeta suosia sitä Piastria tai muuten se voi oikeesti saada se Verstappen kiinni. Mutta ei niillä vielä ole mitään. Kuppia taululla 1-3. Älä ei! Tää on pitkä prosessi Buffalonkaan. Mun pitää saada enemmän jää-aikaa.
Samuelissa ja Tammenpää enemmän kentälle. Mitä se Samuelissa duunaa? Me otetaan se riskiin hyökkäyspäähän. Me tarvitaan se tasoitus. Pitää ottaa tää hyökkäävä pakki More päälle. Thompson. Siinä niin. Hieno niitti. Sukker. Ja kattokaa taas mun karvauksesta tommonen maalintakotontti. Hyvä peli. Kyllä mä tiedän. Se coach on kyllä vähän pihalla. Mä en tiedä oikeasti näkeekö näitä juttuja, mutta luulis ainakin, että näkee. Fanit näkee. Coronado. Huberdo. Oisko persen niitti? Aika kiva. Samuelissa. Benson. Laidasta. Benson haastaa keskelle. Pääseekö? Ei pääse. 12 minuuttia peliä jäljellä. Kyllä niinku ennen 10 niin mä sanoisin, että se kavennus pitää tehdä. Eli käytännössä meidän pitäisi tässä vaiheessa kyllä saada se kavennus. Benson, mä nousen tästä välistä. Näin. Ja laidasta. Laidasta aski. Pikku toe-trackillä, mut ei. Aivan merkattu mies! Daalin. Eiku anteeksi Norris. Viiva. Mennään Samuelissa pakki. Pelataan nyt simppeliä välillä. Mulla on vähän huono jalka, niin ei pystynyt haastaa. Norris. Hyvä haku. Mä otan riskin nyt, jos saatais riistä. Ei saatu. Koronatolla. Mä kyllä kerkeen tohon. Hienolla mailla puolustuksella. Ja mies seinille. Hyvä puolustus. Samuelissa hoitaa loput. Ja sinne laitaa Bensonille just vaihto. Ihan hyvä vaihto oli. Norris laitaa hyvän näköinen hyökkäys. Ei edelleen kasa sitä tasotusta. B+, A-. Ei oo mitään ilotulitteet ollut tää peli, mutta aika hyvin silti ollaan pystytty niinku pelaa puolustuspäähän ja luomaan pari tilannetta. Mikä joukko voittaa Suomen mestaruuden? No alkukauden perusteella niin mä sanoisin, että Tappara, mutta ei kyllä osaa vielä yhtään sanoa oikeesti. Ennen kautta mulla oli Kärpät. Runkosarjaa mä ajattelin, että Ilves voittaa, mutta näyttää aika huonolta siellä kilpailulla. Quinn! 5. Smithille. Nyt on se 10 kellossa. Nyt tähän. Mä luulen, että meidän seuraava vaihto on jossain 5 minuutin kohdalla, eli tää on 100% pakko tehdä maali nyt. Norris. Mä nostan nyt 4. hyökkäänä mukaan tähän. Just toho! Kyllä, ja Norris ripareilla. Nättiä! Hieno. Ei mennyt suora veto sisään, mutta oli tärkeä maali. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Isompaa voimaa peliin. Josh Norris takatolpalla. 8. maalia tällä kaudella. Kannatti nostaa hyökkäyksen mukaan taka-allas. Mä jäin vähän auki siihen. Ja siis ihan täydellinen veto tonne kilvelle, just että se pomppasi tuon Norriksen lapa. Ja näin. Ipa hävisi Kärpille 7-2, ei kyllä runkosarjaa tulossa. Siis en mä vielä sano, että se on mahdotonta edes. Siis kausihan on ihan alussa vasta. Kyllä jotain voi jo katsoa ja Ilves on aloittanut ihan päin helvettiin, mutta en mä yhtään yllättyä, että noissa top 4 silti kauden päätettyä. Erothan on tosi pienet vielä. Sinne. Sukker. Ei saa ylireagoida. Vielä tässä vaiheessa. Samuelissa. Pukki. Mä nostan taas mukaan tänne. Näin. Mä pystyn luomaan tilanteita. Parek hienolla karvauksella. Ja Sukker on irtopaloilla. Tää on meidän kiekko. Miten ne pääsi tuot kiekon kanssa vielä ulos? Mut me tehtiin meidän duuni tähän vaihtoon. Saatiin 1 piste, saatiin se kavennusmaali. Sitähän mä lähdin hakemaan. Vielä tää hieno niittitakki. Ei pysty liikkuu. Onneksi on tarpeeksi iso maila, että sai kiekon pois. Nyt me tarvitaan vaihto. Pitää katsoa, ettei tuu menetystä, niin uskaltetaan mennä. 8 minuuttia kellossa. Tärkeä piste tohon. Coach ei tykännyt pitkästä vaihosta, mutta kyllä coach nyt kuitenkin hyvä syöttely. Autat luomaan maalipaikkoja. Coach sentään näki sen syötä. Aina saa ylireagoida. Ei saa. No joo, se kyllä kuuluu vähän asiaan aina ylireagoida. Mut mä sanoin, että Ipa tulee vielä. Kyllä Ipa on top 8 runkosarjan päätetty. Niinku ihan vähintään. Mut joo, ei ne kyllä näyttää vähän huolelta sen runkosarjan voiton suhteen. Mitä mä ite ennakko. Laidasta. Oisko räppi? Ei. Otetaan maltti viivan kautta. Siinä on kyllä keskellä aika hyvän näköinen McLeod. Tohon noin. Jes. Kutia vaan. Nyt on niin paljon maskia, että jos se löytää sen tiensä sinne. Oltiin muuten alivoiman mä edes. Unohdin koko asian. Tohon noin. Laitetaan tukille. Tukki. Vielä olisi 30 sekkaa aavet.
Tää on tärkeä purkaa. Ball. Nyt me ruvetaan näyttää vähän niinku monipuolisuutta puolustuspäähän. Me ollaan mailla puolustuksella pari kertaa saattu toi kike pois. Just näin. Ja laitaa haalille. 15 sekuntia. AV:tä. Tää oli ihan loistava vaihto AV:ssä. Mehän pelattiin enemmän tuon vastustajan päässä kuin omassa. Mut 2 minuuttia kellossa. Mä en tiedä antaaks coachi meille enää aikaa. Nyt pitäisi jonkun muun ketjun sit iskeä. Ehkä mä tulin turhaa penkille. Katsotaan saaks mä vielä. Please coach, please. 3-3 Benson tasoittanut. Nättiä. Vihdoinkin joku muu kenttä. No niin. 20 sekuntia. Ja mä saan isoa vastuuta nyt. Benson. Tohon noin. Hakee etuseen. Hyvä haku oli. Ja miestä kumo. Tää on meidän chanssi ratkaista nyt. Tekin vedovoima tuolta viivasta melkein yhtä vahva kuin Laineen rysti. Kyllä fanit heittaa taavenpäin paljon runtua. Norris. Ei voita aloitusta. Ball. Ja no niitti. Oliks vähän riski, mut meillä on tuki siellä. Kato Samuelson. Hoitaa nää. Samuelson lisäntää. Näin. 2 sekuntia. Ja omista! Ei riitä. Kuitenkin jatkoajalle mennään. Ja alkukaudestahan 3-3, niin coachi antoi meille ensimmäisen vaihdon. Et joo, just näin. Kato, coachi luottaa meihin tässä 3v3. Se ei 5v5 peluta meitä YV:llä, mutta mä tykkään, että kuitenkin meillä on sen verran vastuuta. Sen verran se luottaa meihin, että antaa tätä 3v3 vastuuta. Nyt tanssitaan. Näytetään, että me ollaan luottamuksen arvona. Pikku Barkov kyllä tosta noin. Just näin. Olisiko lätty sen Thompsonille? Ei kun me haastetaan ite. Näin. Kousti. Ja aukesi ihan täysin keskeltä, mut ei oo jalkaa. Anderson saa jotenkin bumpattua kiekon pois. Thompson hakee kutiin, mut Wolf torjuu. Vitsi, mä olin ihan varma, että mä pääsen läpäriin siihen, että jotenkin se Anderson saa pelastettua. Ja coachi ottaa mut penkille. Mä olin vielä ihan freshel coachi, ei tossa ollut mitään. Okei, 3-3 vielä. 2 minuuttia jäljellä jatkoaikaa. Wolf torjuu. Nyt joku aloituskuvio. Thompson laittaa viivaa, takki levittää vasemmalle. Niin kuin Patrick Laine konsana ja mä heitän sinne pikku lätyyn ja takki vetää kilpi ylös. Kuuleeko Thompson? Kato! Ja nyt! Kyllä! Ui vitsi! Maali vaan puuttu, mutta se oli ihan kuvio, mistä puhuin. Kadri. Hieno niitti. Ja paitsia. Mut lisää vaan. Pidä kotsi meidät kentällä. Jypille pientä suonenvetoa tosta touhusta. Tulee tasantuu vielä. Joo, en mä usko, että ihan sama lento jatkuu, mutta kyllä Jyppi näyttää hyvältä. Viivan kautta. Thompsonille. Nyt olis! Yes! Nyt iskätään. Oiko takatoppa tukki? Ei kun mä nostan ite nyt. Ja jälleen kerran Huberdeau. Toi on tässä, kun mun pelaajille ei ole jalkaa, niin mä en pysty iskeen vastaan. Hieno niitti Thompsonilta, mä en kerkee tonne. Iso koppi. Iso koppi Luukkonen, terve. Thompson, mene! Ja takki menis. Mä nostan Thompson, ratkaise Thompson, Tage Thompson, ei tee. Ei, miksi mä nousin ihan liikaa, missä oli paikkaus, ei. Onneksi tukki pelastaa, laita mun kautta. Oi, siellä mennään, kuka siellä on? Norris. Mistä sä ammut, herra jestas. Mulla on ihan 0 energiaa, mutta mä en voi tässä kohtaa vaihtaa. Huberdeau. Laidasta. Mä nyt on vähän Ei, mä oon ihan tötsänä täällä, kun ei mulla energiaa. Nyt pitää saada kyllä vaihto. Pitää päästä vaihtoon, muuten mä kostaudu tälle jengille, mutta nyt ei voi kyllä, nyt ei kerkeä. Norris! Pakko tehdä Norris. Meillä on 2 läpäriä 3v3 jatkoajalle, mutta ei näy ratkaisijoita. Siis mä en tiennyt, että Hutissa on joku 85 pulju. Jos siellä on semmonen, niin totta kai se hommataan. Mitä luulet, ketkä pelaa karsinnoissa? No, mulla oli kauden alussa Jukurit ja Pelikans. Ja no, Jukurit on ollut yllättävän hyviä, mutta mä kyllä silti oletan, että karsinnoissa on nää 2 jengiä. Mut Hifkin pitää nyt, ennen kuin ne saa niitä loukkeja takaisin, niitä nyt pitää ainakin vähän voittaa pelejä, tai muuten tulee olemaan liian pitkä kyllä matka sitten takaisin. Hifkin Jokerit karsinta olisi mun märkä uni kyllä, tietyllä tapaa. Rankkarikisa. Hei, tää on eka kerta kun me nähdään tässä NR26 bottien rankkarikisoja. Kaikkihan muistaa viime vuoden legendaariset rankkarikisat. Tage Thompson, mitä keksii? Tage luistelee maalivahtia päin.
Onks mä toinen vetäjä? Katsotaan. Luottaaks coachi meihin? Katsotaanko me penkit koko rankkarikisa? Meillä on hyvä veska. Lukkonen hoitaa. Ja Rasmus Dahlin. Mä luulen, että coach ei luota meidän handuihin. Dahlin. Siis coach, kyllä mä nyt niinku 100% parempia yrityksiä saan keksittyä kuin nää äijät täällä. Kolpassa. Ja Alex Tuk. Missä coachi mä olen? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Ja Alex Tuk. Ei näillä ratkaisuilla, kun täällä olisi herkkäkätinen Tammenpää. Ja ei mikään mene sisään. Kenestä tulee se ratkaisija? Onko nyt Tammenpää? Ei, ja Norris. Ei näy. Ei saada vielä vastuut rankkarikisassa. Norris tolppaan. Se oli paras yritys tähän asti. Ei sitten, coach. Meni jo. Ei sitten. Mä jään penkille. Aha! Okei! Enhän mä nyt tosissani. Nyt on paikka ratkaista. Tammenpää! Uransa ensimmäinen rankkari. Säbärankkari, mitä keksitä? On! Ja ratkaistaan. Tän takia, coachi, mun pitäis olla siinä top 3 vetämässä. Siellä lepää ja mä ratkaisen tän homman meille. Iso. Ja arvatkaa kuka tulee! Arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille! Pikku kiis, olkapää alas. Forehand, backhand, forehand. Ja kiekko on pöntössä. Mä luulin jo, että coachi, ehkä se kuuli noin mun huutelut tosta penkiltä. Ja coachi laittoi meidät sisään ja siellä lepä. Kuntopisteet nousi vähän, 6-8, mutta ei nyt ollut mikään ihan tykkiesitys. Mutta kyllä coachi nyt siis syöttöpiste tasoitus maaliin ja rankkari voittomaaliin. No olihan tää nyt ihan tykkiesitys. Pelataanko yksi vielä vai jätetäänkö tähän? Tässä olisi neljä peliä jäljellä tätä chapteria. Kiitos paljon, Topia. Yksi vielä pelaa. Noniin, jes. Yleisö on puhunut. Okei. Noniin, pelataan yksi vielä. Meillä on Chicago vastassa. Kyllä me nyt Chicago käydään vielä tähän loppuun. Joo, käydään pelaa Chicago vielä. Meillä on 11 ja 9 tällä hetkellä. Chicago on 8 ja 9. Katsotaan sarjataulukkokin vielä tämän pelin jälkeen. Lopetetaan tähän Chicagoon ja sitten meillä jää ensi jakso on 3 pelin jäljellä tätä chapteria. Siellä olisi Carolina, Pittsburgh ja New Jersey Devils sitten. Tammenpää johtaa joukkueet Sabres. Tää ei ole se ulottuvuus, missä mä oon pelannut tuolla Chicagon remmissä, mutta kaikki muistaa. Se toinen Tammenpää on pelannut. Taylor Hall, vihdoinkin me johdetaan 3. erään mentäessä. Kyllä mun nyt Chicago, sitä mun vanhaa joukkuetta vastaan viime NRistä. Taituri laitahyökkää ylimielinen Tammenpää. Niin pitää iskeä Chicago vastaan pöyttö. Pedardikin siellä. Olisi muuten kiva nähdä kentällä samaan aikaan. 2-5 OL Tammenpää vastaa kovan pakki Raitilla. Ja näin. Jakson viimeinen peli. Buffalo Sabres vastaa Chicago Blackhawks. Viivaa. Samuelson. Eli pääasia nyt on suojella tätä johtoa. Ja saada niitä kuntopisteet vähän ylöspäin. Me oltiin nyt 70-80. Me tarvitaan niitä lisää. Ja Samuelson ampuu. Hyvä kuti. Hyvä startti heti. Ja sieltä lähtee muukin one-timeri, mut onko se Söderström vai mikä toi on toi numero 40? Se oli joku tämmönen Chicagon kassari, niin räpylä heilu, Tukki. Oli pitkään meidän johtava pistemies, mutta nyt näytti muuvi vähän huono. Laitetaan takas Tukille ränni. Tukki. Samuelsonilla ampuu. Nyt mä isken tonne vastaan. Murphy. Aika hyvin kääntyi. Pelas tilanteen pois. Siellä on Chicago skautattu. Että tää mies tulee vastaan, mutta Teuvo ei ollut skautanut. Teuvo nimittäin jäi. Burakovski. Hyvä niitti. Jes, rupee eka vaihto ole paketissa tässä minuutti vedet. Annetaan vaan helppo eteen ja mennään vaihto. Ei nyt mennä kuluttaa meidän energiaa turhaan. Ja meillä on coachilta tullut palautet noista pitkistä vaihoista. Mut hyvä eka vaihto. Söderblom. Joo, just tämä äijä. Ei oo DJ Bossman äänitystudio ostettu vielä. Kyllä me ei olla päästy käyttää meillä. Pinkkaa olisi tilillä ihan törkeästi, mutta ei olla päästy käyttää vielä. Kun se äänitystuli pitää hommaa.
Ja sieltä Alex Hook diving playlla, aika nätti. Ja Buffalo siirtyy. Chicago vastaa 2-0 johto. Upeeta. Chicago coachi vielä messissä. Onkohan se sama coachi? Mennään katsoa. Nyt vähän jännittää. Ei kai voi olla. Luulisin, että... Nyt meni muuten väärä musiikki. Luulisin, että coachi olisi saanut mono. Ei kun on se siellä. Vuodesta toiseen sama mies Chicago penkin takana. Ei voi olla totta. Samalla asennolla ja joukkue ei pärjää, kun Tammepää ei ole siellä. Huhhuh. Oh my god. Oi. Coachi hei. Kerropa mulle, että tiedätkö sä tän vaan kostaaksesi mulle? No niin, nyt. Sukker. Oi, tää on varmaan ollut mun vuoden lempiaksi. Mikhail, annetaan tohon, vitsi kun en saa. Samuelson, laita. Joo, ei hyökätä liikaa, me johdetaan 2-0. Ei saada päästä Chicagoon takas, just näin, tää on meidän tää keskusta. Siihen väliin Sukkerille, just näin, ja sit avataan toiseen suuntaan peliin. Thompson. Otetaan nopea vaihto. Oliko Monni Virtanen? Vähän samaa luukkia. Vähän samaa luukkia kuin Monnissa. Kai tulee sitten kokonainen biisi tälle kanavalle, kun on studio ostettu. Hei, kyllä mä oon puhunut teille siitä räpistä. Niin kyllä se räppi on semmonen juttu, mitä mä oon vielä tekemässä. Mä oon siis ostanut biittejä. Nämä musiikit, mitä te ootte kuullut tällä vuodella, niin nää on niinku mun biittejä. Niinku nää kaikki venää. Kyllä te ootte kuullut näitä. Nyt ne kuuluu tässä aika matalalla tässä livessä, mutta kuitenkin. Kyllä mulla jotain räppiä tulee jossain kohtaa. Samuelson antaa siihen, mutta ei. Kappu tämmönen iso seteli. Coachi-räppi. Jeti! Jälleen kerran. Kato coachi. Kiitos paljon Jeti 12 eurosta. Jeti on kyllä ylivoimainen jakso MVP. Se on yli 100 euroa jo lahjoitettu. Coachihan se siellä. Lazar. Ei pääse. Ei pääse, just näin. Tammepää hoitaa. Otetaan tohon laitaan. Hieno Sukker. Ja päälle vaan. Aika riski kääntö 7-2. Ja sehän kostautuu. Sitten mennään toiseen suuntaan. Mä oon ihan nollilla. Haastetaanko? Pitäis kokeilla riparia vaan. Ei saatu maalilla. Oisko joku takis? Lätty tohon väliin. Ei, ihan päin helvetti. Donato. No Donato ei oo ikinä osannut pelaa. Se me nähtiin jo viime kaudella. Kato, mä saan muuten riistan tähän vielä. Just näin. Iskenkö? Nättiä. Quinn, laita tohon. Terve! Ilman energiaa. Väli! Ei, Taylor Hall. Nyt ois maali eessä. Ihan ihmeellinen vaihto. Connor Bedard toiseen suuntaan. Mä en nyt mene vaihtoon, kun joukkueet tarvii. Mä omistaja Connor Bedard! Huhhuh. Nyt mä hyppään sen vaihtoon. Bedardi! Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Joo, eliittiveturi laittoi kyllä viikonloppu haisee kanssa. Totta kai muista. No niin, 10 minuuttia kellossa. Sukker. Hyvä niin. Kato, kiekko on maalissa muuta. Ei oo. 10 minä kellossa. Nyt meillä on vaan 2 duunia. Nostaa kuntapisteitä, joka todennäköisesti tapahtuu pisteillä. Tai sillä, kun me saadaan plus-miinuksessa plussaa. Ja kunhan ei päästä omiin maaleja. Ja sit tosiaan, niin tää voitto kyllä pitää naulaa tässä näin. Thompson. Viivan kautta. Näin. Tevo teräväinen. Mut Tevo ei saa kyllä mut taklattua kiekkoa pois. Tevo on liian heikko näihin gameihin. Siitä niin kuka lähtee mun kanssa? Ei olla yhtään tappelua tässä jaksossa vielä. Lähteekö Murphy? Ei uskalla. Täällä on peli käynnissä. Sukker. Viivan kautta. Ja etuylä se. Hyvä ohjuri sieltä Thompsonilta. Kyllä ne mun laukaukset on... Ne on ollut vähän vaarallisempia tässä jaksossa tuolta viivasta. Mulla oli tosi huonoa viivapeliä, musta tuntuu, että mä olisin 2 sekas ja viime NHL-jaksossa, mutta nyt on vähän parempaa tekemistä. Mä nostan tähän näin. Onko tukki siellä? En saanut sinne. Mä oon kyllä vähän liikaa nyt hyökkäyspäästä, täytyy sanoa, kun me johdetaan 2. Mä otan liikaa riskejä. Ei tarvis käytännössä ottaa näin paljon. Mut mä oon tämmönen moderni pakki. Tää on mun pelitapa. Buffalossa on totuttu tähän. Tän takia ne draftas mut. Olikas osa syytä, miksi mä putosin draftista. Siitä ykkös sieltä.
Jengi näki musta liikaa haittapuoli. Liian riski. Ja sit mä sanoin vielä, että sanoin pre-draft haastattelussa, että Victor Hedman on mun idoli, niin se oli scouteille liikaa. Mun kommentteja tulee läpi. Joo, se menee, siis mulla on modet täällä ja sit on automaatti-bottimode, joka jotain tiettyjä sanoja, niin välillä väärin flagaa. Sen pitäisi flagaa niitä pahoja sanoja. Me pelin säätimiä laita taklauksista pelaajan koon vaikutusta taklauksessa ylöspäin. Mä luulen, että meidän taklauslaiderit on varmaan ihan ok jo tässä vaiheessa. Aika hyvin niinku jengi lahoo täällä. 7 minuuttia. Radish alueelle. Ja loistava niitti sukkarilta. Sukkar. Vähän riskihaku. Mä tykkäsin, että me yritettäisiin nyt enemmän pitää toi kiekkoa tuolla hyökkäyspäässä. Meillä on kuitenkin 2 johto, meillä ei mikään kiire. Mennään Tage Thompsonin kanssa kautta. Joukkue. Buffalo entinen franchise-pelaaja. Vai onko Dahlin? Onko Thompson vai Dahlin? Kumpi on se Buffalo niinku number one stara, jos pitäisi valita? Mennään laita Sukkerille. Sukker laittaa keskelle hukille. Melkein syöttöpiste sieltä. Thompson. Tohon noin! Siellä oli se one-timeri. Mulla on se one-timer X-Factor. Mä en oo päässyt käyttää sitä vielä kertaakaan. Ja Raddish! Aivan levyiksi sinne. Loistava taklaus. Thompson. Ja keskeltä mennä. Ihan 0 jalka, mut pääseks mä? Connor Bedard takakarvaa. Ja saa kiekon pois. Herran jestas. 6 minuuttia kellossa. Nyt tarvitaan kyllä vaihto. Ja Samuelson on ihan isäntä tuolla. Ei mene noin Bedardin vedot Luukkoselle. Lähes erottissävytteinen torjunta. Bedard hei! Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. Dahlin ihan 6-0. Onko Dahlin parempi kuin Thompsonin IRA? En tiedä, kyllä se on mulle aika 50-50. Ois kiva nähdä niinku molemmat ehkä voittavassa joukkueessa. Ne osas sanoa paremmin. Eihän kumpikaan pelannut edes pudotuspeleissä, niin vaikea sanoa sen enempää. Multa hukkuu ihan täysin toi äijä, mutta Ukko-Pekka Luukkonen hoitaa nää. Se oli Ryan Donato, niin mä näen kato, että sitä ei tarvitse puolustaa. McLeod. Hyvä haku Greenwell. Samuelson. Vitsi mä säikähdin, me lähti veska pois, mutta se oli siirretty rangaistus tulossa. Ja Taylor Hall tolppa. Ja mä istun varmaan loppupelin penkillä, koska coach ei koko kaudella peluttanut meitä ylivoimalla. Valitettavasti. Katsotaan nyt, jos tapahtuu ihmeitä. Noi. Tehtiin vielä 2 maalia tuohon pelin loppuun. Mä en nähnyt kenttää. Oli vähän mitään sanomaton viimeinen peli. Ei saatu pisteitä. Pari hyvää niittiä. Kuntopisteet pysyy aika samassa. Mulla on ensi pelissä 3 ottelua jäljellä saada kuntopisteet 80. Tai mä en nouse kakkospariin. Ja mä tarviin myös viimeiseen 3 pelin 2 pistettä. Mä näytän nää tästä teille. Ensi jaksossa on kyllä kova paikka nyt itellä. 3 peliä, kuntopisteet pitää saada plus 14. Mun pitäisi käytännössä saada melkein 3, vähintään 2 niitä 100 pelejä. 2 pistettä. No laukaukset nyt tulee varmaan aika itsestään. Mutta hei chatti, iso kiitos livestä. Oli ihan siis törkeä hauska live. Ja siis iso kiitos, spessu kiitos Jetille. Yli 100 € lahjoituksessa. En voi kiittää tarpeeksi. Iso kiitos. Hommat jatkuu sitten Via Pro osalta ensi viikon maanantaina. Tällä viikolla vielä monta liveä. Tiistaina huttia, keskiviikko franchisea ja lauantaina voittamaton NRS 2v2-turnauksen finaalitapahtuma Finkinossa, johon voi tulla paikankin päälle katsomaan. Mutta alright, jatketaan. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Kiitti ja mörö.